Mä oon Päivi Rosenius ja olen Joensuun kampukselta ja toimin ohjauksen koulutuksessa yliopisto-opettajana, eli opojen opettajana. Ja mukana sitten myös pedagogisissa opinnoissa, opetustehtävissä. Ja mä oon Koskelan Teija, erityispedagogiikan oppiaineista. Ja kolmantena nimenä täällä on Kärkkäisen Sirpa, joka on sitten soveltavan kasvatustieteen puolelta, eli opettajan koulutuksesta. Ja meidän keskinäinen työjako täällä opintojaksoilla kasvatus kestävään tulevaisuuteen, joka on siis ihan sillä tavalla uusi, että se on kahteen kertaan pyöritetty. Niin meidän työjako on sellainen, että kun kestävä tulevaisuus voitaisiin, tai kestävä kehitys voitaisiin jakaa kolmeen eri osa-alueeseen. Ajatellaan ekologisesti kestävää kehitystä, sosiokulttuurisesti kestävää kehitystä ja sitten työelämätalous kestävää kehitystä. Niin meidän se työjako menee suunnilleen sillä, että Sirpa vastaa ekologiasta, koska hän on luonnontieteilijä, biologi. Sitten sellainen työelämälähtöiset asiat täällä ohjauksen puolelta tulee sitten Päiviltä. Ja mulla on sitten tämmöinen sosiokulttuurinen monenlaisten ihmisten yhdessä eläminen. Mä kyllä vielä tuohon haluan sanoa, että tämmöinen syrjäytymisen ehkäiseminen ja kanssakulkeminen, toimijuuden tukeminen on siellä, ei pelkästään työelämä. Aivan. Kyllä. Ja hetkinen, laitaksä sitten se ykköstiaan sieltä. Sen verran teen tässä siltaan ohi edellisiin, että tämmöinen kestävän kehityksen ideologian pohtiminen osana kaikkien opettajakoulutettavien, siis luokanopettajien, matematiikanopettajien, kotitalousopettajien, erityisopettajien, jotka siis yhdessä näitä asioita nyt pedagogisissa keskustelevat, niin tämä on tietyllä tavalla hyvin poliittinen aihe, tämä on hyvin arvosidonnainen aihe. Me ollaan hyvin vahvasti tekemisissä hyvin ison toimintakulttuurin muutoksen kanssa. Ensinnäkin siinä, että ollaan saatu palautetta myöskin siitä, että se on täysin mahdotonta, että kukaan niin esimerkiksi fysiikan opettaja voisi keskustella mitenkään erityisopettajan kanssa. Mutta me nyt ollaan pidetty siitä tiukasti kiinni koko tuolla opettajankoulutuksen pedagogisissa kokonaisuudessa, että kyllä, me harjoittelemme yhteistä kieltä, me harjoittelemme yhteisiä toimintatapoja, mutta se ei ole niin kuin opiskelijoille tullut ollenkaan niin helpoksi prosessiksi. Siellä reenataan paljon ja kovaa sit niitä yhteisiä toimintatapoja, mutta ehkä se liittyy myös tuohon rehtorin mainitsemaan meritoitumiseen tämä asia sillä tavalla, että meillä kolmen opettajan yhteistyönä me ollaan myöskin havaittu, että vaikka tehdään samassa tiedekunnassa töitä, meillä on hyvin erilaisia toimintakulttuureja eri tilanteissa. Ja ollaan koitettu rakentaa semmoista dialogista kulttuuria myös opiskelijoiden kanssa, ja siihen tämä asia oikeastaan eniten liittyy. Ja tässä nyt on tämmöiset lyhyet taustatiedot. Vuosittain siellä on semmoinen 280-350 opiskelijaa, jotka tekee yhdessä töitä. Tämä on vähän iso haarukka, mutta kun ei oikeasti vielä tiedä, että ensi helmikuussa alkavaa, niin ilmoittautuneita oli nyt viimeksi 117, mutta että ilmoittautumisaikaa on vielä. Me saimme yliopistolta oppimisympäristön kehittämisrahoituksen tähän. Ollaan mukana flippauksessa ja teemme tutkimusyhteistyötä siten, että me kerätään sekä omaa dataa opiskelijoilta, lähinnä heidän käsityksistään ja tästä kestävän kehityksen konseptista ylipäätään. Mutta tehdään myöskin Amepa-tiimin, PREPin kanssa yhdessä töitä. Ja sellainen asia, joka nyt ehkä liittyy tähän avoimen tieteen ja avoimen opetuksen logiikkaan, joka on hyvä sanoa ääneen, on se, että kaikki opiskelijat eivät suinkaan anna lupaa omien opintotehtäviensä käyttöön tutkimustarkoituksessa. Se on noin, vähän vaihtelee 10-20% opiskelijoista, jotka ehdottomasti kieltävät heidän vastaustensa käyttämisen yhtään missään tutkimustehtävässä. Mikä on myöskin meille sitten sellainen haaste, että me mielellään me halutaan puhua siitä opiskelijoiden kanssa. Ja oota vähän. Laitoin se esiin. Okei. Okay. Mä siitä se seuraava. No niin, mennään tähän. Joo. Tämä on meillä semmoinen niin kuin tausta-ajatus. Me ajatellaan niin, että meidän teema on kompleksinen, se on arvokompleksinen, ja ajatellaan niin, että tuolla vasemmassa reunassa tämä tämmöinen sekä teeman kompleksisuus, että sitten myöskin tämmöinen meidän ympäröivä yhteisön
kompleksisuus, jossa tullaan hyvin erilaisista oppiaineista, eri tiedekunnista. Niin tämä kompleksisuus on meille tärkeä asia tässä meidän oppimisympäristön organisoinnissa. Sitten me mietitään tämmöistä niin kuin yhteiskunnallista muutoksen nopeutta. Ja ajatellaan, että me ollaan tänä päivänä aika nopean muutoksen yhteiskunnassa. Me ei oikeastaan tiedetä. Meidän pitäisi antaa opettajille sellaiset valmiudet, että he kykenevät toimimaan tässä niin kuin parikymmentä vuotta eteenpäin. Ja sitten mietittiin sillä tavalla, että tuota vasemman yläkulman ympäristöä meillä ei oikeastaan ole. Meidän kompleksisuutemme ei ole matala, eikä muutoksen vauhti ole matala, mutta toihan olisi koulutusympäristö, opetusympäristö, jossa me etukäteen voidaan sanoa, että hei, nämä asiat opettelette ja 20 vuotta menee hyvin. No, tuolla sitten, missä se nopeus alkaa vähän muuttua siinä, että kuinka nopeasti asiat muuttuu, niin siellähän oltaisiin tilanteessa, jossa olisi tämmöinen niin kuin tärkeä jatkuva täydennyskouluttautuminen ja muu tärkeää. Mutta sitten kun me ollaankin tämmöisessä niin kuin kompleksisesti aika korkean kompleksisuuden asioissa, niin tulee hirveästi informaatiota, pitää jo miettiä, että kuka pystyy kaiken sen käsittelemään. Eli voidaanko me ajatella niin, että kaikki oppii samat asiat? Vai voidaanko me ajatella niin, että me ollaan ikään kuin kiekonheitto kehässä? Että se kiekko voi mennä vasempaan sektoriin tai oikeaan sektoriin, kunhan pysyy siellä sisällä, mutta voi tulla myös eri mittaisia heittoja. Vai ollaanko me siinä tilanteessa, jossa meidän pitäisi antaa valmiuksia sellaiseen tehtävään, että ei me tiedetä itse asiassa, mitä valmiuksia nämä ihmiset tarvitsevat vaikka 5 vuoden päästä. Ja me ollaan tultu siihen tulokseen, että me liikutaan tällä alueella täällä niin kuin enemmän täällä oikealla alhaalla. Eli enemmän semmoista valmiutta siihen, että maailma muuttuu. Tämä kestävän kehityksen konsepti olisi kuitenkin aika tärkeä saada eteenpäin. Miten me niin kuin annetaan valmiuksia? Tiedetäänkö me, mitä ne valmiudet on? Nyt mä heitän pallon sulle. Joo. Eli joustavuuteen, epävarmuuteen ja niiden kohtaamiseen tuetaan ja kannustetaan meidän opiskelijoita. Mutta itse toimitaan myös tämmöisen jakavan työskentelyn ajattelun kehittämisen tukena mietitään, että ei tietäminen on enempi suotavaa ja sallittua kuin kiellettyä. Et moniäänisyys saa olla kuuluvissa niin kuin tässä meidän työtiimissä ja kannustetaan meidän heterogeenisiä opiskelijaryhmiä myös siihen, että tavallaan sen kautta sitoutuu siihen yhteiseen työskentelyyn, joka sallii ne ristiriitaisuudet siinä työskentelyssä, ne erilaiset äänet, että tulee sitä luottamusta ja avoimuutta ja läpinäkyvyyttä, minkä fiilistä työskennellään. Eli Teija sanoikin jo, dialoginen kohtaaminen, eli dialogisuus on meille tärkeä asia. Ja asiantuntijuuden kehittymisestä ja rakentumisesta, kun on kysymys, niin oikeastaan kun miettii, niin minkäpäs muun ympärille ja yhteyteen se olisikaan hyvä lähteä rakentumaan kuin ei-tietämisen, jonka kautta voidaan yhdessä lähteä rakentamaan sitä ymmärrystä, jonka ääreen on tultu sitä työtä tekemään. Meillä on oikeastaan täysin normaali tilanne se, että iso osa opiskelijoista tietää jostain asiasta ihan älyttömän paljon enemmän kuin kukaan meistä kolmesta. Se on lähtökohta. Me tietää joka tapauksessa, että löytyy ihmisiä, jotka tietää jostain tietystä ympäristöhaasteesta tai tietystä ihmisoikeuskysymyksestä tai muusta ehdottomasti enemmän kuin me. Mm. Eli myös me ollaan oppijoita. Kyllä, joo, kyllä. Se on yhteinen oppimisprosessi opettajien ja opiskelijoiden välillä. Taustatusta sitten hieman. Me lähdettiin rakentamaan sellaista opintojaksoa, että sen toteuttamisaika on siis rajallinen, mutta siihen osallistuminen on niin kuin semmoista hyvin joustavaa. Meillä on kaikki materiaalit verkossa ja nyt me rakennetaan sitten kehittämisrahalla tämä myös sellaiseksi, että meillä on materiaalit sekä suomeksi että englanniksi siellä verkossa 3 opintopisteen osalta. Tämä on kokonaisuudessaan 5, mutta se 3 ollaan, niin kuin, siitä on tehty tämä kehittämissuunnitelma. Me tarjotaan opiskelijoille tämmöisiä kohdennettuja ohjauskioskeja, eli lupaamme olla sekä verkossa että fyysisesti paikalla, meiltä saa silloin kysyä. Me tarjotaan työajan jäsennystä, eli tietyt raamit, että paljonko aikaa mihinkäkin meidän mielestä kannattaisi käyttää. Meillä on ohjeet, arviointiperusteet auki. Tällä opintojaksolla ei ole mitään ennakko-opintovaatimuksia.
Eli sinne tullaan sekä ensimmäiseltä vuodelta että viimeiseltä vuodelta. Sinne tullaan siis eri tiedekunnista. Mm. Ja se ei tullut pelkästään ihan meistä lähtien, vaan sinne pedagogisiin tarvittiin. Sitten me ollaan jouduttu ottamaan sen takia riskiä. Kaikki ei mennyt ihan putkeen. Meidän ryhmäkoot oli vähän liian isoja, nyt on 8 henkilön ryhmät. Varattiin sinne erikseen tilaa sille ryhmäytymiselle. Ohjauskioskien määrää kasvatettiin ja joo, eipä siinä sitten. Ja nyt me odotamme seuraavia palautteita sitten ensi kerralla. Kyllä, joo. Ja opiskelijoiden mielestä kulttuurinen muutos tuottaa suurimmat haasteet. Yksi puhuttelevimmista palautekirjeistä oli sellainen, jossa sanottiin, että minun työryhmässäni kenelläkään muulla ei ole hyviä vuorovaikutustaitoja kuin minulla. Ja tämä on niin inhoittavaa. Hidastaa työskin. Hidastaa. Mutta että tämän purkamiseksi me sitten lähdettiin kuuntelemaan opiskelijajärjestöjä. Me kutsuttiin opiskelijajärjestöt paikalle. Ja se keskustelu on ollut äärimmäisen hyvää. Kyllä. Ja sitä me ollaan jatkettu. Joo. Mennäänkö sitten vielä eteenpäin? Ja meillä on myös KV-opiskelijoita ollut mukana. Joo, mukana sitten kehittämistyössä. Ja me ollaan yritetty edetä nyt tämmöisen niin opetus- ja kulttuuriministeriön logiikan mukaan. Eli ollaan haluttu tarjota sitä etäyhteyttä, ollaan haluttu tarjota niitä mahdollisuuksia kokeilla oppimisteknologioita. Me saadaan valittomasti palautetta liikaa teknologiaa. Me käytämme liikaa teknologiaa. Me ollaan nyt kuitenkin pidetty siitä kiinni, että kyllä me nyt käytetään sitä teknologiaa, koska se ei ole mikään erillinen asia, vaan se on olennainen osa avointa oppimisprosessia. Ja myöskin siitä, että miksi mun pitää kertoa jollekin muulle, mitä mä ajattelen, niin se on myös opiskelijoille sitä uutta kulttuuria, laittaa niitä omia asioitaan näkyviksi muille. Se ei ole kaikille ollenkaan helppoa. Sitten myöskin se, että me lähetettiin opiskelijat tekemään projektityötä Foulun ulkopuolelle. Eli heidän pitäisi tehdä se jonkun esimerkiksi kolmannen sektorin kanssa. Urheiluseura, Martta-yhdistys, yritys. Partiolaiset. Niin tehtävä oli liian avoin, pitäisi olla tarkemmat ohjeet, mutta sitten me nyt ollaan taas jumituttu siihen. No mutta kun se on avoin, kun tämä maailma on avoin ja niinku, et, on siellä reunaehtoja, mutta kun me halutaan tehdä koulussa, te voitte muita projekteja tehdä koulussa, nyt te lähdette koulun ulkopuolelle. Ja itse asiassa ne työt on ollut äärimmäisiä. On. Ja nimenomaan halutaan sillä tukea sitä kontaktoitumista niihin sidosryhmiin ja verkostoihin, kenen kanssa opetushenkilöstö tekee töitä ollessaan oppilaitoksessa opetustehtävässä. Niin hänen tulee olla ulos, siis avoin ulospäin siellä oppilaitoksesta. No joo, mutta eikö tuo viimeinen rivi on vielä hyvä? No niin, tämä. Niin. Joo. Kerrotko sinä siitä vielä? Niin, no joo, eli tämmöisenä ehkä yhteenvetona saadusta palautteesta, käydystä keskustelusta, että ollaan sitten huomattu, ei vaan keskenämme keskustellen, vaan opiskelijoidenkin kanssa keskustellen, että onko näin, että opiskelijat ovat tyytymättömiä eroihin keskinäisissä toimintatavoissaan. Että onko se sitten kuitenkin semmoinen asia, joka sieltä kumpuaa ja nousee esiin. Se on sillä lailla mielenkiintoista, että se ryhmien ristiriitaisuus, silloin kun se ryhmän työ ei etene, niin sellainen ajatus, että me kuitenkin mielellämme lähettäisiin semmoisesta aikuisuuden olettamasta, joka toki ymmärretään, että sattuuhasti joskus työyhteisössäkin, että ihan kaikkien kanssa se työ ei sillä ihan niin kuin hirveän sutjakkaasti suju, mutta siitä pyrkimyksestä, että keskustellaan, niin se ryhmä keskenään miettii, että miten homma toimii, niin sitten aika usein siinä on tullut kuitenkin sellaisia tilanteita, että joku ottaa yhteyttä, kun me ollaan jaettu ryhmävastuut, että hei, että voisitko tulla ratkaisemaan meille tämmöisen ongelman? Ja yleensä se ongelma liittyy ryhmän vuorovaikutukseen. Se on se, missä sitä tukea eniten tarvitaan. Okei, mutta siirrytäänpä sitten, mihinkä ollaan suuntaamassa. No ehkä tuolla tosissaan me ollaan mukana. Markku tulikin jo paikalle on seuraavana sitten äänessä, moi. Eli tällaisessa Flipped Classroom, Flipped Learning pilotissa. Näytetään siitä kohta myös kuvio, mutta keskitytään sitten kuitenkin siihen OOC-kokonaisuuden kolmen opintopisteen
vähän enempään avaamiseen. Mutta että opiskelijapaneeli on meillä kehittämistyössä mukana tiiviisti. Ja lukee, kommentoi ohjeet, arviointikriteerit ja kehittää todellakin sisältöä ja materiaalia työpajoissa, jotka sitten tulevat myös sitten käytäntöön. Siitäkin on hyvä avaava kuvio kohta tuossa näette. Ja arviointia kehitetään yhteistyössä opiskelijoiden kanssa. Se, että me rakennettaisiin sille opintojaksolle tämmöinen niin kuin vertaisarviointiin, jatkuvaan arviointiin pohjautuva, kokonaisarviointiin vaikuttava osio. Että se tulee myös kuuluville, että me saatiin palautetta myös siitä, että opiskelijat kokivat epäreiluna tai sen, että kun kaikki ryhmäläiset saavat saman arvioinnin, niin nyt se arviointi kulkee avoimena mukana sitten koko ajan. No, uusi rakenne ja se rakentaminen, se on tosiaan tuo Open Online Course, joka on sitten osa tuota. Ja tutkimus on mukana meidän työskentelyssä kaiken aikaa. No, tässä on tämä kokonaiskuvio. Tämä on niin kuin opiskelijan prosessi. Joo, kyllä. Eli tämä on se opintojakso, joka nyt näkyy tässä havainnekuvassa, kaaviossa, niin sanotusti käännettynä. Ja tällä me nyt lähdettäisiin toteuttamaan sit ensimmäistä kertaa ensi keväänä. Eli tätä ei ole kokeiltu vielä ollenkaan. Eli tämä on nyt se visio, mikä meillä on, minkälaisena se voisi toteutua käytännössä. Kysymyksessä on tosiaan tuo 5 opintopisteen opintokokonaisuus, joka kuuluu opettajan pedagogisiin opintoihin. Aloituksen kautta lähdetään liikkeelle, jossa on face-to-face tai sitten AC:n kautta läsnäolomahdollisuus, ja se tallennetaan, eli se on myös sit mahdollisuus katsoa tallenteen. Sitten alkaa itsenäisen työskentelyn vaihe, joka on 3 opintopisteen arvoinen suoritus. Sen jälkeen opiskelijat tulee tavallaan tämmöiseen jonkunlaiseen pitstoppiin, johon he tulevat oman itsenäisen työskentelyn aikana työtäkin tuotoksen kanssa. Eli se on se minun ymmärrykseni tästä asiasta, mihin ollaan menossa. Ja alkaa ryhmävaihe, 2 opintopisteen ryhmävaihe, jossa he näissä heterogeenisissä ryhmissä työstävät tätä kaikille avointa sähköistä käytännössä testattua oppimateriaalia. Lyhykäisyydessään näin. Enempää ei nyt varmaan tästä. Haluatko sanoa jotakin? Joo. Siis tavallaan se, että silloin kun he lähtevät tämän palautetun henkilökohtaisen, missä he avaavat sitä omaa käsitystään kestävästä tulevaisuudesta, niin me tehdään nämä ryhmät. Mm-hmm. Ja täällä ryhmissä siis tuotetaan tämä koulun ulkopuoliselle taholle suunnattu sähköinen kaikille avoin oppimateriaali, joka sitten jää myöskin esimerkiksi sille Martta-yhdistykselle tai urheiluseuralle. Mm. He tekevät sillä sitten haluamiaan asioita. Mm. Niin, siis työstäminenhän lähtee siitä, että kontaktoituvat vaikka tämän Martta-yhdistykseen ja lähtevät yhdessä Martta-yhdistyksen kanssa pohtimaan, minkälainen se voisi olla tarpeesta lähtevä. Heidän ehdotuksensa totta kai huomioivan työskentelyä. Mutta tässä on sitten Teijalla, sitten voi kertoa tästä opiskelijapaneelista. Eli tosiaan ne ensimmäiset palautteet oli sellaisia, että yhtäältä tuli hirveän hyviä palautteita ja toisaalta tuli sellaisia palautteita, joita me oikeasti mietittiin, että hyvänä aika, että miten tämä nyt näin meni. Ja me kerättiin ne palautteet. Ja siellä oli myöskin tämmöisiä kehittämisideoita, että mihinkä suuntaan, mitä pitäisi ottaa huomioon. Ja sitten me käytiin siis täällä tämä opiskelijapaneeliajatus, niin meillä oli ensimmäisenä paneelina oli nämä opiskelijayhdistykset. Heidän kanssaan käytiin niitä läpi. Ja sitten me pidettiin vielä toinen, mihin me kutsuttiin nimenomaan KV-opiskelijoita. Ja heidän kanssaan käytiin sit läpi myöskin yhtäältä niitä ideoita, mutta toisaalta myöskin sitä, että miten sitten siellä monikansallisella puolella ymmärretään, niin miten nämä meidän KV-opiskelijat ymmärtää niin kuin tämän, mikä eri maissa olisi tärkeää tämän kestävän kehityksen näkökulmasta. No, sitten taas pallo on tällä hetkellä nyt niin kuin meillä. Me tehdään nyt tuohon pohjaan niitä materiaaleja, eli me ollaan nyt tuossa vaiheessa. Ja nyt sitten vielä ennen kuin joululomille siirrytään, niin ne meidän ohjeet, oppimateriaalit ja muut taas käydään tämmöisessä opiskelijapaneelissa läpi.
Eli ne opiskelijat, jotka ei vielä välttämättä ilmoittautunut tai ovat jo ilmoittautunut tai ovat jo suorittaneet, mutta että sekä tämä KV-porukka, joka me tavoitettiin, että sitten nämä opiskelijayhdistyksen ihmiset, niin sieltä he katsoo ne läpi, että miten he nämä meidän ohjeet nyt ymmärtää, onko ne parempi, mitä sieltä puuttuu, ja me voidaan tavallaan se sitten vielä hyödyntää ennen kuin tämä meidän uusi opintojakso käynnistyy 6. päivä helmikuuta, jos muistat oikein. Joo, kyllä. Tällainen palautte. Jep, no niin. Ja tarkoitus olisi kyllä, että me jatketaan tätä tämän jälkeen, joo, että ei olisi mikään kertaluontoinen. Joo, all right. No sitten taustalla on tätä uuden opettajuuden, uuden yliopisto-opettajuuden ideologiaa jakavaa, läpinäkyvää, avointa työskentelyä yli oman koulutuksen rajojen ja yli tiedekuntarajojenkin toivottavasti ja mielellään. Mutta osallistaminen ja osallistumisen mahdollistaminen on semmoisia kuningasajatuksia, mitä me halutaan viedä eteenpäin. Ja tavallaan, että se vallankäytön määrittyminen siinä opetusprosessissa on erilainen kuin se ehkä on nyt opettajuudessa ollut aikaisemmin. Tällainen aktiivinen opiskelija kautta oppija matkalla vertaiseksi. Sinnehän he ovat matkalla opintojen aikana. Ja jos voisi ajatella puhua vaikka tämmöisestä kehkeytyvästä asiantuntijuudesta ja asiantuntijuuden rakentumisesta, ja siinähän heitä tulee tukea. Eli se on semmoinen tärkeä toimijuuden tukeminen ja kannustaminen ja asioiden tietysti kaikenlaisten esiin nostaminen. Vastuun antaminen vai epäonnistumiselta pelastaminen, tietysti tämmöinen ajattelu ja kysymys, nämä nyt voivat olla kysymyksiä teille, että voitte tykönä ne pohtia, mitä se omalla kohdalla on. Onko tämmöistä aikuisen ihmisen ja opettajan ammatillisen vastuun valmiutta, jos verrataan sitä sitten mielipahalta suojaavaan kurlingiin, mikä se on se oma opetustehtävä, oma opetusideologia. No, asiantuntijuus ja tiedeyhteisön jäsenyys, mihin me uskomme. Jaettu opettajuus. Haluan tuosta vielä tuo, mihin me uskomme. Eli niin. Siis se, että me ollaan tällä opintojaksolla tekemisissä sellaisten asioiden, jotka siis ne on niin isoja tavallaan ne asiat, että me ei voida lähteä semmoisesta uskomuksesta, että meillä on se tieto ja me kerromme. Me emme voi uskoa tässä siihen, etteikö se olisi niin kuin jotain muuta. Ja silloin se meidän tiedonkin idea on niin kuin enemmän se, että kun me yhdessä toimitaan, niin me kehitetään sitä tietoa silloin jo. Ja silloin me oikeasti myös uskotaan niin, että me tiedetään jotain, mutta jos me otetaan se 280 ja mietitään, että mitä kaikkea tietoa siellä ryhmässä on, niin siellä on ihan varmasti hirvittävän monesta asiasta hirvittävän paljon tietoa. Meidän kolmen yhteenlaskettu tietomassa ei mitenkään ole vertailtavissa sen 280 ihmisen tietomassan kanssa. Mm, kyllä, juuri näin. Ja tiimi, riesa vai resurssi? Sehän on aina molempia. Se kuuluu siihen. Mutta tämmöisiä avoimia, kehittämistyön avoimia kysymyksiä ja haasteita meillä on. Mehän ollaan matkalla johonkin. Ja meillä on tavoite sinne meidän matkalle. Me ollaan asetettu se tavoite, mutta me ei tiedetä, toteutuuko se tavoite semmoisenaan. Eli me kehitetään meidän toimintoja. Tullaan keväällä saamaan palautetta tuosta uudella tavalla toteutetusta opintojaksosta. Ja työskentely ja matka jatkuu siitä eteenpäin. Mutta arviointi on yksi tämmöinen, mitä me nyt ollaan kehittämässä. Hallinnolliset asiat. Esimerkiksi kuka kirjaa tämän Open Online Course-osion suoritukset. Siihen liittyvä myös sitten tämä alusta ynnä muuta. Et nythän me ollaan saatu sitä rahoitusta siihen, että me kehitetään tämmöinen kolmen opintopisteen in English oleva alusta. Opintojakso, joka on avoin kaikille. Mutta miten sitten sen käytäntöön vieminen on täysin sitten auki? Eli siis meillä ensi keväänä todennäköisesti ei ole yhtäkään Open Online-kurssille tulevaa, vaan he ovat kaikki ilmoittautuneita UEFin opiskelijoita. Mm.
Mutta se, että me saadaan koeponnistettua sitä alustaa, saataisiin KV-opiskelijoita siihen mukaan. Mutta että jos siihen oikeasti halutaan pistää Open Online Courseiksi, niin se siihen liittyy paljon myöskin hallinnollisia ja juridisia asioita. Okei, no tutkimusrahoitus, eli nyt on tuota, kuitenkin meillä tavoitteena, että me rahoitusta haetaan ja toivottavasti saadaan. Oppimateriaaleista nostettiin tuommoisia asioita, että tavallaan erityisvaatimuksia, kun on avoimista oppimisympäristöstä kysymys, niin siihen liittyy erityisvaatimuksia. Ja mitä muuta tulee huomioida, eli näiden OOC-opiskelijoiden tavoitettavuus kautta ei-tavoitettavuus. Eli siellä liikkuu vielä paljon asioita, joista me emme vielä tiedä, mutta me muodostamme kysymyksiä ja lähdemme ottamaan selvää. Sitten meillä on sellainen hirvittävän hyvä toimintalogiikka ollut, joka tuli ihan vahingossa, että aina niin kauan saa tehdä, kunnes ei onnistu. Sitten kun ei onnistu, niin sitten täällä tietää, että se voi olla siis joku ihan oikeasti semmoinen, täällä nostettiin jo aikaisemmin juridiset asiat esiin. Ja kyllä me oltiin, niin kuin, ei me oltu niin kuin mitenkään mietitty esimerkiksi sitä, että jos meille tulisi tämmöinen niin kuin open online course, niin pitäisikö jonkun myöntää ne opintopisteet kanssa? Niin, kyllä. Eli siis se, että mehän voidaan ottaa vastaan suorituksia ihan mistä vaan, mutta sen jälkeen me tajuttiin, että ei, että kun meillä on tämä alusta, ei me voida mitenkään alkaa puhumaan sillä tavalla oikeasti avoimesta alustasta, että jos sinne tuleekin nyt sitten vaikka joku tamperelainen, niin sitten voiko sille nyt tuosta vaan luvata, että sä saat tästä 3 opintopistettä, koska meidän tarvii neuvotella se sitten taas täällä, että kuka kirjaa, kuka ja mihinkä sitä voi hyväksi lukea. Ja ei me oltu mietitty siis byrokratiaa pätkän vertaa, mutta toki yliopiston tuloksellisuutta ajatellen, niin ehkä se olisi järkevää. Ja se ei ehkä meillä ollut tavoitteena. Ei ollut. Niin, mutta se on tulevia tavoitteita, on nämä hallinnolliset kierrot ja kuvit. Mutta hei, sitten mä avaan kohta tuon linkin, eli nyt tietysti me ollaan huomioitu myös etäosallistujat, että jos niitä kysymyksiä, ajatuksia, palautetta on, niin niitä on voinut tämän meidän lyhytäisen esityksen ajan kirjata tuonne Padlet-pohjalle. Ja edelleenkin, siis sehän tulee olemaan se Padlet-pohja siellä teidän käytössäni tämän esityksen jälkeenkin. Mielellään otetaan sinne teidän ajatuksia, että me ollaan 2 kehittäjää tässä, halutaan kuulla. 2-3 puolesta paikalla. Monia ääniä, kyllä, joo. Ja kiitos, että saatiin tulla tänne kertomaan teille tästä meidän. Katsotaanko, mitä sinne on tullut. Tämä on myöskin työkalu, jota me ollaan käytetty opetuksessa. Eli ollaan palautetta kerätty Padletilla. Ja sekin on ollut hauskaa, että joku on iskenyt Padletilla tuonne pohjalle esimerkiksi sellaisen ei ole vielä mitään. Siis sellaisen, että on esimerkiksi liikaa läsnäoloa, niin toiset tulee liian vähän läsnäoloa. Se tulee niin kuin täysin ne monenlaisuudet näkyviksi. Joo. No niin. Voidaan jatkaa myös ilman Padlettia. Yes. Hyvä. Mutta me kiitetään. Kiitoksia. Kun ei ole virtuaalikysymyksiä, niin reaalikysymyksiä ja kommentteja pariin olisi aikaa. Ole hyvä. Aloitaisin kiinnostaa, että voidaan kiinnostaa voi ookin, että missä teillä on se toteutus aidosti avoin. Meillä on tällä hetkellä siis SharePoint tulossa. Me ollaan tähän asti pelattu myöskin. Joo. Me ollaan koko ajan tehty. Nyt ehkä sille OOC:llehän meillä ei vielä siis se, että niin. Oma... Joo, niin. Mutta että sille pääsee se Tampere-lainen. Joo, se on niin kuin siis semmoinen, että meillä on nyt tavallaan se rahoitus, me ollaan saatu siihen, että me mietitään tämmöinen kokonaisuus, joka siis olisi mahdollisuus toteuttaa. Niin kuin omana täysin avoimena. Mut nyt se on siellä siinä, että mihin se tulee. Mä kiinnostaa se. Joo. Siis tää on niin kuin palvelintasolla ja muuten tää on sillä tavalla auki, että se mitä me ollaan kysytty tähän mennessä, niin olemme siinä ymmärryksessä, että O365:n työkalut kehittyy koko ajan ja O365:n me ollaan niin kuin varauduttu tällä hetkellä. Et tähän asti me ollaan toimittu siellä koko ajan O365:ssa koko 2 vuotta. Opiskelijoilta ollaan saatu palautetta siitä, että O365 on ihan kauhea. Että sitä ei voi käyttää, tätäkään ei voi käyttää. Ja hei! Joo! Yes. Mä vein nyt tuon kurssin. No niin. Nämä on niin kuin siis niitä asioita sitten, että esimerkiksi se O365, niin kun ihmiset on käyttänyt sitä enemmän, niin se tulee jotenkin koko ajan helpommaksi heille. Mutta se, että siellä pitäisi löytyä näitä jaettavia työkaluja tässä nyt ihan lähitulevaisuudessa.
Mutta että meillä ei ole siitä vielä varmaa tietoa. Et me tehdään nyt se pedagoginen malli, ne materiaalit. Niiden vieminen alustalle ei ole kauhean vaikeaa, kun me täsmällisesti tiedetään, mitä siellä alustalla pitää voida tehdä, mitä siellä, mikä siellä on mahdollista. Niin se tekninen suoritus tässä on varmaan sitten helpompi, kun me tiedetään, mitä se pedagogisesti menee ja mitä ne meidän palaset on. Mutta tällä hetkellä elämme siis O365 alustalla. Ja sehän on suljettu. Ulkopuolisilta. Tämä oli ehkä se pointti. Niin. Joo, kyllä, että tästä huomioita. Sen verran voin sanoa kommentti, että oma kokemus, kun 2 viikkoa kun tapettiin, niin kyllä me saatiin tamperelaisen ja tämän suomalaisen kanssa keskustelemaan, mutta vaatii aika paljon työtä. Eihän tämä mene verkkoon. Windows ei ole. Microsoft ei ole kovin ammattilainen, sori vaan. Kyllä. Olkaa realisti. Yep. Joo, ja lähestymme oppitupaa, se on hyvä paikka. Hyvä. Vielä kysymyksiä, kommentteja. Jollei, niin kiitokset. Unohtui äsken sanoa, että taputetaan.